Moikka! Tervetuloa viettämään mun kanssa taiteen perjantaita. Mun nimi on Anna Semerjev ja mä olen ammatiltani taidemaalari ja kuvataideopettaja. Tällä hetkellä me ollaan mun työhuoneella Myyränkololla ja täältä kaikki lähti liikkeelle, kun mä rupesin suunnittelemaan, että miten me voitaisiin teidän kanssa tänään taiteilla. Mun omissa maalauksissani mä käytän öljyvärejä ja akryylejä. Ja mä oon jotenkin ruvennut viime aikoina viettimään tosi paljon, että voisinko mä korvata näitä materiaaleja jollakin luontoystävällisimmillä valinnoilla. Ja sen takia mä päädyin siihen, että tänään me käytetään teidän kanssa ihan vaan marjoja ja kahvia. Ja jopa ihan pienimmät lapset pääsee kokeilemaan erilaisia taikatemppuja niiden kanssa. No niin, nyt voidaan aloittaa. Eli tänään me käytetään kahvia. Se voi olla suodatinkahvia tai sitten tätä pikakahvia. Sen lisäksi me käytetään marjoja, puolukoita ja mustikoita. Ne voi olla näitä tuoreita tai sitten ne voi olla näitä pussista otettuja pakastemarjoja. Myös mustikkakeitto käy, jos et pääse marjoihin käsiksi. Sitten me tarvitaan sitruunaa tai limeä ja tällaista ruokasoodaa. Tarvitset mieluiten muutaman pensselin, mutta kyllä pärjäät yhdelläkin. Lyijykynä, kumi, maalarin teippiä ja tarvittaessa tollainen musta rajaustussi tai joku tavallinen tussi. Paperivalintaan kannattaa tänään kiinnittää huomiota. Sellainen tavallinen kopiopaperi on liian ohutta. Toisaalta sen ei tarvitse olla myöskään mitään kallista akvarellipaperia, mutta kuitenkin vähän paksumpaa kuin tavallinen kopiopaperi. Me aloitetaan tänään tällaisella kartalla. Mä kaadoin ihan pakastepussista suoraan näihin laseihin puolukat ja mustikat. Ei mitään sen kummempaa, kuin ihan vaan murskataan haarukalla ne muussiksi. Heti kun sä rupeat painelemaan, niin sieltä alkaa tulla sitä marjan nestettä ulos. Ja se on se vesiväri, mitä tänään me käytetään. Leikataan sitruunasta ehkä vaikka muutamaksi palaseksi, silleen, että siitä on helppo puristaa sitten sitä sitruunan mehua. Kun mä puhuin aikaisemmin, että me tehdään vähän taikoja, niin ruokasoodaa mä laitoin tällaiseen lasipurkkiin valmiiksi. Ja me tarvitaan tätä ruokasoodaa sen takia, että tämä on emäksistä ainetta. Ja sitten taas sitruuna on happoa. Niin sen takia me tarvitaan näitä. Kirjoita tänne valmiiksi, mitä on missäkin kohdassa, jotta tiedät sitten myöhemmin, että miten se sitruuna tai sooda on vaikuttanut siihen puolukkaan tai mustikkaan. Ota joku kynä ja kirjoita sinne ensin puolukka, sitruuna, sitten kirjoita sooda, sitten kirjoita puolukka, levitetään tänne mustikkamehua näihin kaikkiin kohtiin, mihin me ollaan kirjoitettu eri asioita. Ei tarvi olla täydellisiä ympyröitä, kunhan vaan levität sitä mustikkamehua tänne. Noin. Sitten tähän toiselle riville on tarkoitus vähän laimentaa tätä mustikkamehua vedellä. Ja sitten tähän viimeiseen kohtaan otetaan vielä lisää vettä. Et siinä on melkein pelkästään vettä, mutta kyllä myös vielä mustikkamehua. Että me nähdään tällä vikalla rivillä, että miten se mustikkamehu reagoi siihen, että siihen lisää vettä. Ja sitten taas tuolla ylärivillä me nähdään, että miten se mustikkamehu reagoi sitruunaan ja sitten taas siihen soodaan. Ja nyt jätetään tämä paperi kuivumaan ja tehdään sama puolukalle. Sitten otetaan vähän sitruunaa ja katsotaan mitä tapahtuu, kun tiputetaan tähän sitruunan kohdalle muutamia tippoja. Huomaatteko, kuinka se tosi tumma violetti alkaa muuttua tollaiseksi kauniiksi punaiseksi. Ja sitten sama juttu tänne. Mä oon kirjoittanut sitruunan roiskeita, niin katsotaan mitä tapahtuu. Kattokaa. Aika vahva kemiallinen reaktio, se alkaa oikein kuplia siinä. Ja sitten taas tää, missä mulla on puolukkaa ja sitruunaa, niin mä otan vaikka ihan sormen päällä suoraan täältä purkista vähän soodaa. Ja ripottelen tähän päälle. Vähän niin kuin sormien välistä tiputtaisi suolaa. Se alkaa kuplia siinä ja muuttua harmaaksi. Tosi mielenkiintoista. Eli nyt tuoreeltaan se näyttää tältä.
Huomenna se voi näyttää vähän erilaiselta ja viikon kuluttua tältä. Noniin, nyt me tehdään kahvia. Me tarvitaan 3 kahvimitallista tätä kahvia. Tää perustuu mun tieteellisiin testeihin tää määrä. Ja sitten me valutetaan 1 desilitra tulikuumaa kahvia. Ja jos käytät tätä pikakahvia, niin sitten olisi hyvä määrä laittaa 3 teelusikallista pikakahvia ja puoli desilitraa vettä. Siitä tulee silloin tosi paljon tummempaa kuin tästä suodatinkahvista. Antaa sen valua siinä. Jos te haluatte, te voitte ruveta maalaamaan ihmishahmoja tai ihan mitä vaan, varsinkin edistyneemmät taiteilijat. Mutta nyt mä näytän ensi alkuun sellaisen testijutun, jota kannattaa lähteä ensin kokeilemaan. Eli me tarvitaan teippiä, maalarin teippiä ja sitten toi A4. Nämä kokeilujutut on tällaisia pieniä neliöitä ja ne me saadaan aikaiseksi, kun me teipataan maalarin teipillä A4 pöytään kiinni. Mä päätän aloittaa nyt vaikka tällä suodatinkahvilla. Mä vedän tänne vaikka tällaisia erilaisia raitoja ja sitten mä voin vaikka ottaa väliin tätä pikakahvia ja kuten huomaatte heti, niin se on paljon tummempaa kuin toi suodatinkahvi. Näähän toimii vähän niin kuin vesivärit nämä meidän marjat ja kahvit, koska mitä enemmän sulla on vettä, niin sitä vaaleampaa se väri on. Ja mitä vähemmän sulla on vettä, niin sitä tummempaa se on ja sitä vähemmän se levittyy tässä paperilla. Ja tässä on vaan mielikuvitusrajana. Näitä voi myös yhdistellä, että sä voit laittaa kahvia ja mustikkamehua ja puolukkamehua sekaisin. Ja kukaan ei voi sanoa, että mikä on oikein tai mikä väärin. No niin, sit voidaan ruveta laittaa sitruunaa ja soodaa. Sitten jos sä haluat tehdä jotain vähän esittävämpää kahvilla maalaten, niin voit käyttää lyijykynää ensin ja hahmotella paperille ääriviivat valmiiksi. Mä maalaan nyt tähän tällaisen vuoristomaiseman ja mä aloitan kaikista vaaleimmilla sävyillä tuolta takaa. Eli ihan niin kuin ilmaperspektiivissäkin taivas siellä taaempana on kaikista vaalein, sitten ne vuoret pikkuhiljaa tummenee ja tummenee ja tummenee ja sitten se maiseman etuosa on kaikista tummin. Mä otan siis suodatin kahvia ja vettä ja aloitan ihan tällaisella hennon vaalealla ruskealla maalaamaan tänne taakse. Jos käy niin, että se väri leviää siinä kohdatessaan sen toisen kerroksen, niin se ei haittaa mitään, koska sä pystyt sitten, kun se kahvi on kuivunut, niin pesemään sitä pois. Sitten mä otan tässä vaiheessa vähän tummempaakin kahvia, eli sitä pikakahvia. Sul ei ole pakko olla pikakahvia, mutta jos sä haluat sitä käyttää, niin voit käyttää. Se antaa heti sellaisen tosi tumman ja pigmenttisen sävyn tähän hommaan. Sitten kun mulla on täällä tällaisia yksityiskohtia, niin kuin noi puut, niin mä maalaan ensin tämän taustan tänne näin. Ja sitten kun se on kuivunut, niin sitten siihen päälle kuivalla ja tosi tummalla kahvilla niin maalaan sitten näkyviin sen yksityiskohdan. Tässä tapauksessa puut. Tällainen tästä nyt sitten tuli. Nyt tehdään aarrekartta. Tää on tosi helppo tehdä. Ota paperi ja rypistä se. Sitten kun sä oot rypistänyt sen, niin rupea kaatamaan päälle kahvia. Levittele tämän paperin täyteen kahvia ja voit vaikka sormella ja koko kädellä oikein levittää sitä kahvia joka paikkaan. Ja rypistää sitä paperia samalla lisää.
Sitten kun se koko paperi on täynnä sitä kahvia, ne rypyt alkaa erottua sieltä tosi hienosti. Ja sitten voit vielä nämä reunat repiä varovasti. Eli voit repiä reunat kokonaan. Silloin siitä tulee tosi vanhan näköinen aarrekartta tai paperi. Ja sitten voit joko mustalla tussilla värittää tuolta reunoista tai vaikka tällä kahvilla vähän maalata näitä reunoja tummemmiksi. Sitten kun se paperi on kokonaan kuivunut, niin sä voit vaikka mustalla tussilla piirtää siihen jonkunlaisen aarrekartan tai mitä ikinä haluatkaan. Nyt te tiedätte jo aika paljon marjoilla ja kahvilla maalaamisesta, mutta voitte kokeilla rohkeasti myös muita materiaaleja. Aina ei tarvitse onnistua ensimmäiseltä kerralta. Joskus on kiva ihan vaan testailla. Oikein hauskoja hetkiä tämän tehtävän parissa. Kokeilkaa rohkeasti erilaisia asioita ja muistakaa, tämä oikeasti sopii ihan kaikille vauvasta vaariin. Hei, kiitos seurasta Taiteen perjantain merkeissä. Nähdään!